Sitten haastetaan ojentajat, eli lempinimeltään allit, kutsumanimi. Aloitusasento, hyvä ryhti, vatsa ja selkä tiukkana, polvet voi olla hieman koukussa, kyynärpäät kiinni kylkiin ja tarkistus, että ranteet ja käsivarsi on samassa linjassa. Painetaan kiinni reisiin, pidetään ihan pieni hetki siinä ja hitaasti jarruttaen palautus pikkusen yli vaakatason. Painetaan alas, pito ja hitaasti jarruttaen palautus. Ja koko ajan vatsa ja selkä tiukkana. Paino alas ja hitaasti jarruttaen palautus. Ainoastaan ojentajat tekee tässä töitä. Vartalo ei heijaa mihinkään suuntaan. Painoa vaan sen verran, että liike tulee tehtyä puhtaasti.